Tervepä terve taas sinne kaikille kylyksille Fitten Beastin parissa. Mutta kuten huomaatte, missä mun portaali on se? Missä mun Quantum Armori on? Missä mun kaikki on? No, asiassa kävi niin, että meidän serveri kaatui ja kävi ilmi, että 2 gigapikselin nopeus ei riittänyt pitämään Fitten Beastin servua päällä. Ja päätin, että mä siirryn yksin peliin. Paljon turvallisempaa. Niin, nyt pelataan Fitten Beastia kausi 2:lla yksin peli maailmassa. Niin, mä spawnasin tämmösen maailman. Tossa on Siiri, jos teitä huvittaa. Teikö, että se pitää näin. Siiri. Tossa olette Siiri. Ei ole mitenkään älyttömän pitkä. Satunnaisesti. Tai no, jos ollaan tarkkaan, mä kirjoitin vaan siihen Siirin season 2. Niin, kuitenkin. Niin, mä katson tämä puu tässä alas, jonka viereen spawnasin. Ja kuten näette, se oli kylä. Onnekasta. Vähän meni karttaa. Tuo on lumipaikka ja meadowsia. Great Wood puita ja sellaista. Niin, vaikuttaa ihan hyvältä paikalta aloittaa upouusi Feed the Beast. Ja hypätään aluksi tonne. Noin. Oh yeah. Niin. Tää merros on yksi ehkä parhaita alueita meiltä syntyä, koska ne on näin mukavan tasainen paikka. Rikkaisi mennä kaikki fajaa. Nää otetaan kaikki, koska mä... Toivottavasti en. Koska mä kuitenkin ajattelin, että asut tässä aika lähellä. Mä uudelleen istutan nämä. Ei ole mitään ihmeellistä ainakaan vielä tässä kylässä. No, sit on kirjasto. Toinen kirjasto, eli mä voin tehdä täys. Tehokas Enxantos jutska. Enxantos juttu. No melkein, yksi kirja. Liian vähän. Potato. Jaha, se on tämmönen Tomcraft-talo. Täältä löytää pari Tomcraft-juttua yleensä. Se on tämmönen arkku. Niin mitäs tämä on? Nullitkerfarkment, se on ihan hyvä. Alumentun, Fidecharte ja pari Taumiumia. Se on sitten ihan hyvä luutti. Kirkko. Tällä ei olla Blacksmithia. Joka on aika harmillista. Tuokaan ei ollut mehiläisten hoitaja. Koska se on se luokka kiva. Katsotaan tuosta ja kerätään lisää näitä. Jep. Vähän hiljaista, mutta kun ei ole mitään puhuttavaa. Mutta mä toivoisin, että mä saisin kohta hankittaa mulle Frapsin. Täysversiona. Mä olisin juuri äsken sen ostanut, mutta... Kannattaa minun sitä parempaa koneeseen. Niin. Mä ajattelin, että... Kumpaan mä tekisin, ostaisin mä Frapsin vai saisinko parempaan koneeseen vai orvat? Mä niinku, että prosessori on se, minkä mä oon jo hankkia tähän. En mä kokonaan uutta konetta jo hankkia. Kato perhana aurinko laskee ja... Mä täällä vähän... Pyörin ympäri sen katsellessani. Perunoita. Ja tossa on tommonen erikoispuu, mutta... Mä sanoisin jopa, että mä... kokeilen nimittäin, että alumentumilla on ihan kiva ominaisuus. Heitettäessä se räjähtää. Niin... Ih! Ei! Just tän takia mä oon näin öisin. Ja sen näkö... Rääs jahtamaan mua. Taktikalla. Ei! Ei, et. Okei, okay, voitit! Tuu luolahan vähän äkkiä. Seuraaks mua vielä? Ei. Noni. Potato. Kuole! Kuole sinäkin. Ei vittu se hämähäkki taas. Mitä mä tein tällä hämähäkillä? Äkkiä, nyt sinne. Ei vittu make. Se tappaa mut. Ei vittu. Noni, ovi auki.
Hei, täällä on ovi! Onni! Sano tuolla mut sitten ovea. Voi vittu! Ei vittu make. No, vapas alkoi hyvin. Ei vittu make. Nyt se mekkö crafting table. Kun meillä ei oo tarpeeksi villaa. Voi vittu! Mitenkäs mä nyt tämän situationin oikein hoida? Hello? Me craftaan näitä niin pienen puutyökalun. Näiltä puumiekka. Ja se häkki on siellä. Kiitos. Hetkone. Mitä ihmettä nuo kaikki kyläiset tekee täällä? Problem. Mä haluaisin, että mulla on pikku ongelma. Ai. Ei vittu! Voi vittu! Tää alkaa so well! Vittu, tulee hyppäviä creepereitä vittu. Kaikkialta. Moi! Moi! Se mun miekka... Nännännännän! Ja, moi. Tämä menee niin hyvin. Tää kyllä tulee eksterminoitumaan. Ih! Hetkone. Details. Ei. Animaatiot. Mä haluan takas nämä partikkelit. Ai. Mina like you. Ai. Ei vii! Vittu, mä en saa yhtään rauhaa. Kyllä sitten te ootte niin viisaita. Enkä halua auttaa teitä. Hello! En vie tuonne juuri minään. My house. Voi vitu nämä häkki. Ah kiva, mun porkkana, että perunat räjähti. Vittu, mä sanoin, että kopulassa on ihan rikki. Tää alkaa niin täydellisesti. Zombit mäiskii ovella, kaveri erittäin näisyttävä kulosta. Hämääkki on katolla. Voi vit, noni. See ya, suckers! Noni vihdoin, et päästiin vihdoin käsittää paskoista mursuista eroon. Tämän minä otan milloni mukaan. Otan myös tämänkin. Tehdäänpäs näin. Hihihi. Moi kaikki asukkaat. Kuulivatko he?
Island. No. Siellä pitää toi... No. Fuck the spiders. Ai, ihan voi vittu. Vittu, sun on knockback siinä. Vittu. Vittu, voi parsarit päällä. Vittu, se seuraa mua vieläkin. Go away, please. Go away. Me not like you. Onks se ihan niinku ihan, ihana r... Voi vittu! Tapaan sut. No voi vittu. Ei! Oli oli. Koh sen kypärä tuhoutuu. Sitten mä ulisen sillä. Ih. Mikä osu? Yritä vaan. Pff, etkä osu. Pff, mene kouluun. Kattakaa nyt! Kaks monta sä seisos jo oottanut? Voi mitä... mitä ihme sulla luurangolla on? Ai! No niin, se osu. Sucker! Zombin aivoja, kiitos. Vittu, mä nyrkkelen ton spammerin paskaksi. Oli tässä mikään kiire oo. En osaa viheltää. Osaan oikeesti, mutta en osaa käyttää sitä. Noni. Mä oon paras tultti ikinä. Onks toi vuorista? Ei. Se on plans biome. Kaikki tämältä päivältä. Vittu. Mikä vittu tämä on? Toadstool. No thank you. Ihan paha vaan siksi, koska mä oon vituttaa. Mä haluan tuon. Noni, nyt meni kypärä. Uli. Tule tapahtunut. Kiitos. Ei tullut mitään voipanssareita. Minä rakentasin taloni. I have no idea. Ih! Vittu, mä tapan kaikki. Sitten mä teen Minecrafterin parhaan työkalun. Mä oon idiotti ja mä käytän mun taumiumit. Taumium pikakseen. Jota ei yleensä kannattaisi tehdä. Mutta koska olen tällainen idiotti, niin minä päätänkin käyttää sitä. Ainakin tää on nopea. Wow. Sillä voi vistaa kättä kertaa. But fuck the police. Kopperia, kopperia, kiinnittumia. Thank you very much. Rauta, minäkin sysyn sen. Kiitos. Nyt tehdään meille kaikki perustyökalut. Kirves.
Ja lapio. Nyt lyödään kaikkia puita turpaan! On toi vuoristo. On se hieno paikka. Sitten minä olen vain tällainen ja sinä syöt... Vittu! Mikään ei mene tänään hyvin. Kattokaa kiva vuoristo. Onna, that's... Siellä on koivumetsä, mutta fuck the police, enää mennä sinne. Voi harmaa. Nothing there. Täällä ei ole mitään. No, nähdään seuraavassa kauden 2 jaksossa. Tuo on aika siisti jänne juttu.